Moi, mä olen Petri Sainio, Korsenvedon päävalmentaja, 49-vuotias. Tällä kertaa haastatteluun on saapunut Korsonvedon päävalmentaja Petri Sainio. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan tällaisella kysymyksellä, että kuinka aikoinaan ajaudut lentopallon pariin? Niin kuin kaikki muutkin siihen aikaan, eli tehtiin vähän kaikkea lajeja, eli jalkapallo, jääkiekko, lentopallo, koripallo. Ja sitten pikkuhiljaa alkoi muotoutuu lentopallon ja jääkiekon suuntaan, eli pikkuhiljaa alkoi lajeja putoa pois. Ja sitten vähän ikävienkin tapahtumien takia, pahojen aivotärähdysten takia pari kertaa jääkiekossa, niin ajattelin, että nyt ei enää jaksa sitä lajia. Ja aloin pelaa pelkästään lentopalloa. Pelaajaura on nyt jäänyt taakse, mutta milloin oot aikoinaan aloittanut valmentamisen? Aloitin sen ihan vakavasti niin siinä 2000-luvun alussa. Samalla pelasin vielä itse ja junioreita valmensin sekä beachvolleyssa että sisälentopallossa. Ja sitten tosiaan pelkästään valmennushommia aloin tämän 2004-2005 kaudella. Olet myös tunnettu beachvolleyn ystävä, niin kuin itsekin tuossa sanoit. Mikä beachissa on parempaa kuin lentopallossa ja toisaalta mikä sitten huonompaa? No, beachissa on se vanha klisee, niin sun pitää olla all-round taitoinen, eli koko lentopallon skaala pitää olla aika hyvin hallussa, että sä pystyt pelaamaan beachvolleyta. Eli et pysty menemään viiden mun kaverin taakse, eli voi vähintään joka kerta yksi kosketus yhdessä pallorallissa. Eli se on se hyvä puoli, ja sitten se on todella mielenkiintoista pelata. Olit pitkään ulkomailla. Missä kaikissa maissa asuit ja kuinka montaa kieltä osaat puhua? Asuin Saksassa, Sveitsissä, USA:ssa ja Suomi, Englanti, Saksa, vähän Italiaa ja ymmärrän paria kolmea muuta aikaa. Huhu kertoo, että saavuttuasi Korsoon ensimmäisessä treeneissä kuultiin montaa eri kieltä, koska suomenkielinen lajisanasto oli päässyt hieman unohtumaan. Joko treenit onnistuvat puhtaasti suomen kielellä? Joo, pikkuhiljaa. Eikä siinä muutama vuosi vielä mene, että se menee ihan kokonaan. Että kyllä se niin kuin tuli mielenkiintoisia lajivalintoja, vaan sanavalintoja. Eli semmoisia, mitä itsekin täytyy ihmetellä välillä. Että kyllä ne pojat huomautti siitä aika hyvin, mutta pikkuhiljaa. Joukkueessa pelaa tällä kaudella unkarilainen keskitorjuja Alpar Csabo. Kuinka hyvin hän on kotiutunut joukkueeseen ja millä kielellä kommunikoitte keskenänne? Kaveri on kotiutunut kyllä paremmin kuin uskalsi odottaa, että niin se on aika mukava kaveri näin kentän ulkopuolellakin, että se on niin sopeutuvainen luonteelta, että sen on jo nyt nähty ja englannin kielellä hoidetaan meidän kommunikointi. Ensi sunnuntaina alkaa koven kausi tiikereitä vastaan. Millaisin odotuksin lähdet kauteen valmentajana? Parempi sijoitus kuin viime kautena, se on totta kai se ensimmäinen tavoite, ja sitten sille, että mulla on joukkueena ja sitten pelaajat on kehittynyt. Ja että minäkin olen oppinut jotain, ettei se pelkästään ole pelaajat, jotka siellä oppii jotain. Ja viimeisenä kysymyksenä, mikä on KV Tiikerit pelin lopputulos? 3-2 meille olisi aika kiva. Sitä mä tässä toivon. Saataisiin pitkä peli vielä päätöiseksi. Loistavaa. Kiitos Petri Sainio haastattelusta. Nyt on sitten vuorossa pieni tehtävä. Eli mä sanon sulle täältä 10 sanaparia, ja sun pitäisi sitten valita, että kumpi näistä on sulle mieluisampi. Okei. Okay. Eli ootko valmiina? Joo. Lentopallo vai beach volley? Lentopallo. Punainen vai pinkki? Punainen. Kotimaa vai ulkomaat? Kotimaa. Junnut vai vanhat? Sekä että. Kovaa ja korkealta vai fiksusti sijoittain? Taas kummatkin. Hiha vai sormi? Hiha. Isku vai puolustus? Puolustus. Yksin vai yhdessä? Yhdessä. Kesä vai talvi? Kesä. ABC vai kotipizza? Kotipizza.
Kiitos Petri Sainio haastattelusta ja onnea tulevaan kauteen.